huomenta! Tänään me kuvataan My Day, koska me mennään luokan kanssa kikseen. Okei, me ollaan oltu nyt joku 2 tuntia bussissa ja me ollaan ihan just perillä. Me ostettiin vähän kirjalemmakin. Mikä on elämä? Meidän pitää nyt syödä kouluruoka ja sen jälkeen me päästään Sarkikseen. Okei, eli me ollaan nyt täällä Särkänniemessä. Ja ne on tällaiset liilapunaiset. Moi! Kiitos! Me ollaan tässä Crazy. Mikä tää nimi oli? Crazy Bus. Mutta loppuu nyt, koska... Ja siis me tultiin tähän, koska täällä oli yksi nainen yksin. Ja me oltiin piristää sen päivää, kun me tultiin tähän. Nyt me ajetaan autoihin. Ollaan nyt koskiseikkailussa. Ja me ei voida kuvata, koska täällä on niin toisiakin ihmisiä. Ihanaa. Mä voisin vaan varastaa. No älä. Me rakastetaan eläimiä, oli kaiken, mutta nämä alpakat voittavat. Tulkaa! Itsekkäät. Se on... Tuolla on kai laama. Eikö mä tiedä? Joo, me oltiin äsken Halfpipeissa ja nyt me mennään Tornadoon. Mä menen eka kertaa. Mä oon ollut jo, mutta mä menen nyt Berinkaan, koska se ekalla kerralla uskotui. Me lähdettiin nyt ja me syödään nyt näitä vellereitä ja kaikkia mitä me ostettiin. Mut joo, me ei saatu kuvata tuolla bussissa, mut siis me ollaan nyt täällä kohta kotona.